Päivän työ, hyvää alkuiltaa. Hyvinkään 4H-yhdistyksen Duunia-hanke on aloittanut toimintansa. Projektin tavoitteena on luoda toimiva työnvälityspalvelu alle 25-vuotiaille nuorille Hyvinkään seudulla. 4H:n työnvälitys on turvallinen tapa nuorelle kokeilla eri aloja. Olemme käynnistäneet Hyvinkäällä Duunia-hankkeen Hämeen TE-keskuksen rahoituksen turvin. Hankkeen tavoitteena on ehkäistä nuorisotyöttömyyttä ja syrjäytymistä Hyvinkään alueella. Teemme yhteistyötä Hyvinkään yrittäjien, Kauppakamarin ja Hyvinkään kaupungin kanssa. Tavoitteena on työllistää vuosittain 100 nuorta. 4H-järjestö on Suomen suurin nuorisojärjestö. Nimi tulee elämänarvoista: harkinta, harjaannus, hyvinvointi ja hyvyys. 4H-työpalvelut työllistää vuosittain 7300 nuorta. Tarjoamme nuorille mahdollisuuden oman yrityksen perustamiseen 4H-siipien suojissa. Työpalvelutoiminnassa nuoren työnantajana toimii 4H-yhdistys, maksamme palkanmaksut ja muut työnantajavelvoitteet. Asiakas maksaa vain työtuntien mukaisen laskun. Meiltä voi tilata nuoren kotitöiden lisäksi esimerkiksi pieniin remontteihin tai vaikka ikäihmiselle avuksi. Yrityksille nuoristamme on apua sesonkikiireisiin, inventaarioihin ja asiakastilaisuuksiin. Mä käyn hoitamassa semmoista liikuntarajoitteista ihmistä hänen kotonaansa, eli toimin niin kuin hänen käsinään ja jalkanaan aina kun tarvii. Ja se on myös hyvä, että mä oon hakenut sairaanhoitajakouluun ja mä en vielä tiedä, mä odotan niitä tuloksia ja mä saan tässä samalla työkokemusta sinne, mikäli mä pääsen sinne kouluun. Hei, olen Miska Mäkelä, kirvesmies. Olen tällä hetkellä työttömänä, mutta 4H-yhdistys on antanut minulle mahdollisuuden tehdä oman alani töitä ja viihdyn täällä oikein hyvin. Haemme hyvinkääläisiä alle 25-vuotiaita reippaita nuoria työnhakijarekisteriimme. Voit olla työtön, opiskelija, kotiäiti tai muu, pääasia, että työ maistuu. Ilmoittautumiset, lisätiedot ja työtilaukset osoitteesta www.4h.fi/Hyvinkää. Huomenna esittelemme teille liikkuvan mattopesulan. Päivän työ MTV3-kanavalla kello 17.55.